Tässä nyt on The Master Volumen pojat saatu mereen. Ja Tervehdystikka TV:n katselijat, meillä on tässä bändi, jonka basistilla on Suomen toiseksi pienin ja laulaja väittää, että se on suurin. No, mitä on? Miten on? Siis mä väitän, että on suurin pojat. No, mä yleensä... Mä sen tiedät, mitä sä väität. No, mä yritin vaan rohkaista meidän basistia. Kiitos. Basisti veti tänään Vaasan Hietskurokissa keikan varabassolla. Aina bassolla. Miltä se tuntuu rempiä vierasta? No älä nyt sota. Vähän se oli outoa, ei oikein liukunut se kaula, mutta muuten hyvä. Siis sä lähet kylmää naista niinku? Joo, ja kaulasta. Joo. Miten sä olisit tehnyt? Ja basso vai? Niin, tai siis tämän niinku ottanut toisen naisen haltuun. Kitaristin rooli. Mitä se noitetaan? Semmonen hyvä ote ja sit viedään. Rankasta. Niin. Kaulas lujaa kiinni ja reijän kohdalta hakataan. Nimenomaan. Vähän niinku olis vihasi jampeisiin ympäri, et sit vaan mennään. Ymmärrät? Joo, no mites rumpali, onko se järjestää emäntää helpompi hakata komaa? No, sillä ei. Niin se on sun rahaa velkaa. Elikkä täysillä vetää Master Volumen pojat. Minkäslainen idea teillä on tässä projektissa? Ideana vai? No siis se ideataso vaan se, että pidetään vaan hauskaa. Ja loppujen lopuksi ajan rahaa taskuun. Ja naisee. Niin. Ton näköisille kavereille. Joo. Siis ei tän näköisinä muutenkaan, mut sit kun, tiiäks, soillaan rockia, niin sit onnistuu. Mä kyllä ihmettelin tuossa, mä kattelin teidän keikkaa, niin basistin kädet on niinku pulkonnaudut ja vittu passu soi. Soi. Mikäs teidän bändin ongelmakohta on semmonen, mikä pitäisi seuraavaksi ratkaista? Et saada kaverit pois intissä, päästään tekemään musiikkia ja ole Suomen isoin bändi. Se on aika hyvä tavoite. Siinä on aika hyvä biisikin aihe. Bändin hommahan lähtis liikkeelle, jos saatais armeijasta jengi pois. Sitten me malloitetaan koko Suomen maapallo. Kamara siis, Japani vasta tulee kolmantena. No mitä sä haluut sanoa? Mun miestä pitäis intistä pois päästä. Sä oot se kaveri, joka on makas siellä intissä. Ei mulla muuta tekemistä oo. Se on tää nuoruuden kasvuvaihe. Pojat tarvastaa tällaisia kloppeja. Basistin pulkan näryt alkaa rytmiä oppia. Sä oot se toinen armeijan kaveri, eikö niin? En oo armeijassa, minä vaan tuo. No niin, näin se selvisi.